Moi ja tervetuloa uuden Juve Karjalmoda-jakson pariin taas. Mennään ollaan nyt joulukuun lopulla ja päätetään tässä tämä tammikuulla pitäisi jaksossa myöskin. Ja tilanne on nyt se, että me ollaan USA jatkossa, lohkovaiheessa päästiin jatkoon. Ei ollut muuten mitenkään helppoa, että niinku, meillä oli Barsa lohkossa, siis oli toi, olisiko ollut Leverkusen ja en muista sitä yhtä joukkoa, mutta kuitenkin me pelattiin 3 ekaa peliä USA tasaan, mutta siitä alettiin voittaa ja päästiin kuitenkin jatkoon lohko 2 siinä muistaakseni. Ja kuitenkin johdetaan Serie A, että 16 pelipaikkaa 34 pistettä, ollaan ykkösiä, hieno juttu. Ja sen kunniaksi, jos on 34 tykkäystä, koska meillä on 34 pistettä, niin 34 tykkäystä tämä video on ekan tunnin aikana challenge teille. Tilaa myös kanava, jos on vielä uusi täällä. Ja jos missä sitten viime jakson koko Karjalmoden soittelusta on myöskin videon kuvaukseen linkattuna, totta kai, sinne vaan klikkailemaan ja tsiikailemaan. Mut joo, mennään eteenpäin suoraan, eli tosissaan tiukkaa on Skaba Serie A:ssa, että Inter otti tuossa toisena ja Rooma kolmantena. Mutta Rooma voi tulla meidän tasapiste, niin on yksi peli vähemmän pelattuna. Meillä on 10 voittoa, 4 tasapeliä, 2 häviöä. Se on ihan ok. Viime kaudella tässä kärjessä Juvella kuitenkin seriassa toinen. Me koitetaan niinku palauttaa ne ykkösiksi, minne ne kuuluukin. Napoli 4, Milan 5 ja täältä näyttää ylipäätänsä liiga. Ja eipä siinä sitten sen kummallisempaa. Tosissaan meitä loukkaantui nyt Werner aika ikävästi, että se on nyt 8 viikkoa poissa, eli noin 2 kuukautta. Se on toki yhden viikon ollut jo poissa, mutta siis kuitenkin tämä on meidän ykköshyökkä. Nyt mulla on tuolla Traore kärjessä. Se voi pitää nimittäin laitaa sekä strikeria, niin kuin näette. Mutta ei se ole Werner. Werner on ollut niin kuin kovassa iskussa. Se loukkaantui niin kuin aikamoinen takaisku meille. Sama myöskin Laporte on ottanut tosi paljon punaisia. Nyt täällä oli Heuni, joka otti punaisen, mutta siis Laporte napsinut varmaan niin kuin ainakin 4 punaista, kun mä tästä simuloin niin kuin eteenpäin viime jaksosta, niin punaisia napsi. Nyt kuitenkin Benattia toppariksi tähän peliin, ja sitten otetaan tänne tilalle vaikka toi Matuidi. Ja tosissaan myöskin Pjanic on loukkaantunut jo pidemmän aikaa, mutta se on niin iso juttu, että kuitenkin sen overall on laskenut jo yhdellä vai kahdella sitä, mitä se aiemmin oli, että se on kuitenkin jo 31, joo, että se laskee pikkuhiljaa, niin mulla on tää kuitenkin heittää tilalle Sturaroa, mutta no kuitenkin, meillä on vähän ikääntyvä joukko, ja mä ajattelin olla Juvessa vaan tämän yhden kauden, niin kuin, että ei ole motio olla enempää, kuitenkin vaan 19 tulee kohta, mä olisin tänne vielä vaihtaa joukkuettakin tässä, jos mä vaan suinkin ehdin. Mutta mennään kuitenkin tää kausi loppuun, eli lähdetään tosta simuloimaan vähän päiviä eteenpäin, ja päästään kohta tammikuun siirtoon markkinoille. Mulla ei vissi hirveästi budjettia tosin ole, mutta katso taas, eli officeen mennään seuraavaksi, mulla on 33 miljoonaa, ehkä mä myyn joitain pelaajia myöskin, että saataisiin toinen ostettuakin. Ja täällä on myöskin risk of losing 8 players, mutta ei mulle probleema, että kun mä lähden kuitenkin Juvesta, täältä päättyy kyllä hyviltä pelaajilta, niin kuin Bernardeschi muun muassa on aivan huikea pelaaja, sitten päättyy soppari, mutta se päättyy kuitenkin vasta kun mä oon lähtenyt, niin oikeasti mua ei edes kiinnosta, se on rehellisiä, joten mä en noita niin kuin jatkosoppareita solmi, että niin kerran kuitenkin lähen, niin sit saa olla Bernardeschikin vapaa agentti, tai varmaan sillä on joku ottaja, mutta kuitenkin, että se on kuitenkin, onko se 88 overall joo laituri, ja ikäänkin sillä on niin vasta 27 vuotta, että tää lähtee sitten Juvesta ilmaisella, ei saa jatkosopparia munalaisuudessa. Just sen takia, että se on vaan turha ajan tuolesta, kun ei mua kuitenkaan kiinnosta sen enempää, kun lähen niin en mä sillä mitään kuitenkaan tekisi. Mutta tästä kuitenkin jouluaatto sieltä saapuu ja sitten saapuu Tapanin päivät ja kaikki. Ja mennään niiden yli vaan suoraan, kun ei ole mitään matseja siinä järkättynä, niin niin onko vielä ennen tammikuuta yhtään liigapeliä vai mennäänkö, vaihdetaanko vuotta liigan kärjestä? Taidetaan vaihtaa. Tuossa on toi maalipörssi myöskin. Sami Khedirasta tarjousta. Periaatteessa Khediralla mä en oikein mitään tee, mutta antaa nyt sen olla. Toi jotenkin se 5 overall Khedirakin, niin antaa sen vaan olla tuolla, vaikka se nyt onkin periaatteessa turhaa napsia palkkaa, mutta ei se on niin tarkkaa. Tosissaan maalipörssi, sitä johtaa Belotti, sitten on meidän kaverista paras, on Bernardeschi 7 maalia, sitten on Wernerillä on 6 maalia, se on loukkaantunut nyt myöskin vähän aikaa poissa, että sen ymmärtää, että ei ole niin paljon maaleja, sitten onko vielä yhtä Juvena ja ei. Eli meillä pitää oikein kunnon niin kuin maalitykkiä, on meillä semmi puolustava forma muutenkin. Olisiko nollapeleissä sitten toi Chesney ykkösenä? Kyllä, 9-0 peli ylivoimaisesti, että siitä on niin kuin perinnillä 5-0 peliä. Nykyään myöskin oikeasti Juven veskalla, että sehän lähti nyt tänä kesänä Juventukseen, vähän niin kuin korvaamaan Buffonia. Hetkone, täällä on Laportella vain yksi punaista, mutta se on myöskin UCL:stä 1 tai 2 punaista. Kyllä mä vetän, että se otti 2, se on koko ajan kuitenkin pelikielos, musta tuntuu siltä ainakin. Ja toi Leheunot on 4 keltaista, okei. Okay. Joo, otetaan tosta vielä uudet harkat vielä kerran. Vuoden vikat harkat ihan kirjaimellisesti, ja sit vaihtuu vuosi ja ollaan edelleen liigan kärjessä, mikä on totta kai hyvä juttu, että se on se tärkein, että UCL:ssä mulla ei ole liikaa paineita menestyä. Rooma näköjään muuten hävisi sen oman pelissä, ne on edelleen niin kuin meidän takana silleen niin kuin myöskin pisteissä, niin usein siellä on niinku paineita, mutta totta kai, jos voitto tulee, niin kyllä se kelpaa mulle paremmin kuin hyvin. Ja jos joku tietää, niin kertokaa kommenteissa, että näkeekö jostain niinku ton mun niinku palkintokaapin koko kärjestä, mitä mä oon niinku voittanut eri joukkueissa täällä. Jos täällä jossain on sen tyyppinen juttu, mistä näkee ne kaikki, niin kertokaa kommenteissa. Mä en nimittäin tiedä, mä rupean etsimään, kun sanotaan, että joko sanon on tai sitten ei ole, mä en tiedä. Mutta jos joku tietää ja haluaa jeesata, niin pistäkää kommenttia vaan. Mutta nyt on kuitenkin
2022 vuodesta, olen tätäkin kärreä menty aika pitkään. Mä aloitin Bayernin, sitten siirryin Manuun ja nyt olen sitten Juvessa ekaa kautta. Ja Sassuolo on vastaan kotipeli. Pitäisi olla aika easy piece. Veikkaan, että tämä päättyy 2-0 itse asiassa. Ja tämä peli päättyy 2-1. Yhdellä maalilla heitti Veikkaus Gündogan ja meni ykköstykki Bernardeschi iskee maalit. Okei. Sitten hankintoja. Mitäs mä myisin, mitäs mä ostaisin? Mulla on paljon tollasia vanhempia pelaajia, vanhempia herrasmiehiä, jotka ei ole niin tarpeellisia. Chesnit, no ei Chesni ole tässä väärä nimi, se on meidän avausvuoska, vaikka sillä onkin ikää jo pikkusen, mutta esimerkiksi Modric löytyy täältä, sitten että löytyy just se Fabregaski, Matuidi, Kedira, tällaisia niinku entisiä loistavia pelaajia, jotka nyt on aika huono, että Fabregaski -2 tällä kaudella, se päättää tämän kauden jälkeen, tuossa on toi statuskin, retiring end of season, eli sitä nyt turhaa myydä enää tässä vaiheessa varmaan. Matuidi, sekin päättää nyt tämän kauden jälkeen. Nämä kaikki antaa lopettaa Juvessa oikeastaan, kerran tänne on tullutkin aikoina. Mä niitä todella hankkinut. Modric lopettaa myöskin, 76 overall, ai että tää tekee jo pahaa niinku. Kedira 75, se jatkaa vielä, okei. Eli siinä jatkaa vielä tuota retiring end of season. No ei siinä. Ei siinä sitten mitään. Mutta ei täällä oikein mitä haluaisin myydäkään. Piakakin se on nyt +2 overall, toi, mulla on ykkös, tai se Sherviva, mikä onkaan, se on yleensä täällä vasemmalla laidalla, mutta tää loukkaantui kauden alussa, mulla oli Piakalle silloin käyttöä, mutta mitä mä myisin? Herra jestas, kun tää Juvessa ei ole niin paljon ilkeä kyndokka, mikä sen arvo on, mennä tuonne Financial, niin löytyy kätevemmin Gündogan, ilkei Gündogan, venatkas, mä menisin, se on tuolla ylempänä jo, okei, tossa, 38 milliä arvo, se voitaisiin laittaa, se on -2, -1 overo sittenkin, se näkyy tolle aika himmeellä, tai tolle tummana, ei ole mikään, miksi se tuo valkoisella toi -1, tai jotenkin, niin kuin toi ei toimi, toi näyttää erittäin sekavalta, mutta laitetaan se kuitenkin transferlistalle, en mä tiedä myynkö mä sitä, laitetaan myöskin se itse asiassa joo, sitten tuli tarjouksia ennen, mutta mä vähän niinku ignorasin ne aikaisemmin. Jos nyt tulee progressiivia tarjousta, niin voidaan myydä. Robertson on pelon kertaakaan vielä meillä. Grimaldo on niin hyvä, että niin en mä tiedä, onko sille tarvetta. Katsotaan, tuleeko mitään hankintoja. Mutta tässä on kyllä melkoisia vanhoja sällejä, kaikki Matuidit ja kumppanit. Siis tänne Juven on kyllä niinku kertynyt. Lempinimi vanha herra, ei kun vanha rouva, siis vanha herra ei todellakaan, vaan vanha rouva on niinku Juven lempinimi, niin täällä on paljon vanhoja rouvia. Modric meni sanakin hiuksien puolesta naisesta. Okei, älkää ottako tätä liian tosissa. Toi ei ollut mikään dissi tai mitään. Jos joku ottaa ton niinku tosissaan, niin ei. Te tiedätte varmaan moni, että Modric on mun lempipelaaja Realista. En ole Real fani, mutta Modricin pelityylin fani mä oon. Musta on erittäin hyvä pelaaja ja näin arvostan suuresti. Eikä siinä ole mitään vikaa, jos on pitkät hiukset. Mulla on itellä ollut kauhea letti aikoina, vaikka mun veli Instagramista näkee, että mulla on hirveä letti, että niinku ei siinä mitään. Kunhan nyt vaan heitin läppänä, juu, ei siinä, Kedirassa tosissaankin. Nyt mennään vaan eteenpäin. En mä tiedä, ostanko mä tässä oikein mitään pelaajaa. Silleen, joku Veska olisi ihan kiva. Parempi kuin Chesney, vaikka, okei, Chesney on kyllä eniten nollapelejä, ei se nyt huono ollut. Mutta jos joku vielä parempi Veska olisi tulossa. Mutta sit kyllä pitäisi niinku myydä jotain vielä, että niinku noilla rahoilla ei kuitenkaan osteta mitään Veskaa, mitään parempaa kuin Chesneyä varmaan. Mutta tästä kuitenkin skipataan ja taas Laporttipunainen. Tota myös meinaa, että se niinku koko ajan ottaa punaisia. Mutta mikä huonompi juttu, niin Traore loukkaantuu, meidän vaihtohyökkäjä. Ai, jos se on nyt kauan poissa, niin rip meidän koko joukkue. Oikeesti siis Traore on niinku nyt tärkeä palanen loukkaantumisen, kauan se on poissa. 7 päivää, okei, no kyllä mä viikko pärjätään ilman Traorea. Meillä on cup-peli tossa Sassuoloa vastaan, okei. Mulla ei ole mitään cup-miehistöä erikseen, eikä mä oon nyt luodakaan sitä varten, koska niin kuitenkin on täällä vaan sen kauden ja mennään nyt noilla mun ykkösäjillä. Tai no ei nyt ihan ykkösen, Laporte on poissa ja Traore ja Werner ja kumppanit on poissa, mut niillä mitkä on niinku kunnossa ja ei oo pelikielossa, niillä sitten niinku muuten kuitenkin ykkösmiehistöllä. Mutta joo, Veska voisi olla kiva, mutta tai olisiko rahaa ja Chesney ja rahaa jostain Veskasta? Benatti tulee tarjosta. Ei, Benatti on ollut tärkeä just sen takia, että usein toi Laporte ottaa punaista korttia ja nyt otti just äsken toi Leheun, niin mä tarviin kyllä vaihtotoppari. Benatti on vähän nihkeä, se overall on laskenut, mutta sitä tarvitaan kuitenkin. Eli nyt takaisin sitten se tämä kaveri noin ja sitten vielä uutta kärkeä, eli sit kärkeen pääsee niin mites tää Sherry, kuin vanha 25. Laitetaan se, annetaan nuorille kavereille, ei toi oo nuori, okei. Sittenkin vedän sanani takaisin, mites tää Keane, tää oli nuori. Laitetaan Keane kärkeelle, otetaan toi tolleen.
ja sitten tolleen. Noin. Eli katsotaan, pystyykö toi Kapissa mihinkään. Kuten 21-vuotias vasta. Nyt sulla on niin kuin näytön, vaikka sä oot päässyt pelaamaan yhtään tällä kaudella. Oot kyllä harkoissa ollut aktiivisesti, niin kuin mä oon sitä treenannut, mutta ne peliaika ei ole tullut. Nyt sit isket maalissa, sulla on ollut 3 L putkeen ja tästä tulee 4 L. Berandetsi missä on heti pilkun, peli kuitenkin päättyy 3-1. Ja Berandetsi kuitenkin paikkaa, että iskee pari byyriä. Grimaldo myöskin meidän LB onnistuu maalinteossa. Ja hyvä niin, ei mitään isompaa probleemaa tossakaan pelissä. Ja sitten vaan mä nyt tsiikan tätä scoutti-asetuksia, tai en mä niitä asetuksia tsiikan vaan täältä, vaan tämän. Niin mä tsiikan, että onko täällä jotain mielenkiintoisia veskoja, okei. Okay. Viaton kaveri tossa, tietää. Timo Horn. Horn on 89, what up? What up? 89 overall Horn, arvo 53.5. Soppari päättyy kohta, mietitääs. Okei. Okay. Horn on kyllä aika kova, sehän pelaa nykyään oikeesti Bundesliga 2, kun Köln tippui ja Horn jatko siellä. Respect. On niinku lojaali kaveri, Lafont, 86, Evertonis, tää on kans perus kärärostos, niinku se kehittyy aina. Alisson ei ole paljonkaan noussut, 84, PSG:ssä, Oblak toki aina kärärin parhaita. Ostinkin se ite vissiin tonne Manuun tässä, ja Areola on Parsassa, juu. Toi Horn kiinnostais kyllä ehkä eniten noista, mutta ehkä täytyy vielä myydä jotain, mutta sitten mä en tiedä mitä mä haluan myydä, niinku Gündogankin, onko se myyminen fiksua? Ei ehkä, ihan sen takia, että jos mä myyn sen, mä tarvitsin kuitenkin keskikentästä taas niinku siihen menisi niinku rahaa, joten en mä tiedä, onko sekään niinku mikään hyvä juttu. Katsotaan, jos tulee tarjousta jostain Fabregasista vaikkapa. Se vois olla yksi vaihtoehto. Mä en usko, että toi Köln suostuisi niinku Chesniin ja tohon mun rahamäärään. Eihän sitä tiedä. Eihän sitä niinku menetäkö mitä jos kokeilee, mutta ei kokeilla ainakaan vielä tarjota. Mennään nyt tästä vaan eteenpäin tammikuuta. Joo, maajoukkue tarjoukset ei kiinnosta pätkän vertaa, kun Bologna vastaan kotipeli. Pitäisi olla aika helppo, että kuitenkin meillä on kuitenkin kova miehistö ja tää peli päättyy 1-0 ja 2 punaista, Dele Alli ja Pereira, mitä Juventus, please. Ei. Mitä? Näekö mä nyt näkyjä? Ei, herranjestas, tää Juve on vähän niin ja näin tää itse skuodikin. Kyllä mä täällä on tän kauden loppuun, mut hyvää päivää. Me johdetaan edelleen liigaa siis joo, ei siinä, mutta ei mennyt ihan putkeen. Kotona turpaa ja 2 punaista meille. Vieläpä meidän niinku parhaimmistoon kuuluva Dele Alli. Korkean reittä pelaa meiltä vissiin. Ja sitten Pereira, joka on myöskin hyvä RP. Molemmat lentää suihkuun. Mitä ihmettä? Mä en todellakaan tiedä. Sellaista settiä sitten. Ja sitten Udinese vastaan. Ja se on varmaan taas vieraissa sitten. Wow. Sehän meni ihan putkeen. Kenes Barsa ostaa ton Dolperin? 96 miljoonaa. Kuinka hyvä sekin mahtaa olla tässä? Varmaan aika loistava. Me kuitenkin 100 miljoonaa Barsa maksaa, niin pakko se olla kuitenkin kovan luokan tekijä. Sieltä, joo, ei kiinnosta mikään Kiinan maajoukkue pätkän vertaakaan, mutta nyt pitää muokata tiimiä jälleen kerran. Onko nyt Traore taas kunnossa? Pitäisi olla. Joo, edelleen Werner vähän loukkaantunut. Pjanic on nyt myöskin kunnossa. Hyvä juttu. Se tulee tuohon Dele Allin tilalle. Mä en tiedä, se voi palata oikein Camia, mutta se nyt pelaa tossa kuitenkin tämän peliä. Okei. Ja sitten RPksi. Niin ja Laporttikin takaisin. Otetaan RPksi Robertson nyt väliaikaisesti yhden pelaajaksi. Joo, vaikka meillä on täällä tämmönen Matti Ellokin, mutta Robertson pääsee tänään pelaamaan. Dele Alli on kyllä huikea, niin kuin 92 overall, niin kuin overallin puolesta, mutta niin ei ole vielä ollut tehoja hirveästi ja punainen korttikin on aikas niin, että se on tyyli enemmän punaisia kuin maaleja. Oikeesti siis ei ole varmaan kovinkaan kaukana tollanen heitto. Ehkä se pari maalia on tehnyt, mutta ei mitenkään älyttömästi kuitenkaan. Mutta tästä nyt palataan voittojen tielle. Vieras peli päättyy 1-1. Berandetsi iskee joka pelimaalin. Aivan sick pelaaja, mutta hetkonen, Shervi ei ole vieläkään avauksessa. Jotenkin se jäi laittamatta. Tosin Piaka on ollut kyllä meillä hyvä, joten heitetään nyt Shervi takaisin. Antaa sille myöskin niin kuin näytön paikka. Eli sit vaan Dele Alli ja kumppanit takaisin myöskin. Eli Pjanic pääsee nyt takaisin avaukseen kuitenkin tuohon pohjalle. Ikää on, mutta myöskin kokemusta. Eikö ei Piaka ollut avauksessa, se tuli vaihdot. Joo, ei mitään. Eli väärä hälytys. Mut sit Sturaro vielä tohon, noin. Nyt on taas kaikki kunnossa. About, paitsi Werner tietysti ei ole niinku kunnossa, mutta siis niinku materiaalissa, mikä pitäisikin olla. Hyvä niin. Ei kun niin, Pereira vielä, totta. Eli se pitää heittää vielä takaisin tuolta Robertson pois. Ja sitten Pereira, meidän ykkös RP, kuitenkin 86 overall, on kova. Et kyllä tämä squad niin pitäisi voittaa seriaa, on meillä varmaan niin vahvin materiaali. Tosi Napolin tiimeä mä en tarkalleen tiedä, mutta kyllä mä uskon, että meillä on kuitenkin parempi. Ja sitten on Italian kappia jälleen kerran Roomaan vastaan. Se voi olla tiukka matsi, ainakin iso peli silleen paperilla, että kaksi Italian jättiä kohtaa. Torino
vastaan Rooma kaupunkeina ja katsotaan miten käy. Tammikuun lähestyy loppua. Vieläkö mä en ole myytyä mitään, niin sitä mä en ostanut myöskään. Mä kokeilen sitä Hornia Chesney vaihtoa nyt seuraavaksi tämän pelin jälkeen. Mä en usko, että se onnistuu, mutta parempi se on kuitenkin koittaa, kun sitten katua, että ei tullut yritettyä. Sitten meillä on myös Inter vastaan liigapelit. Tässä on niinku tammikuun lopussa kyllä jänniä matseja. Roomalla kaikkia kolme, eli voitto, tasapeli ja häviö yksi alla viimeiset kolmesta matsista. Roomalla on Bufalia ja on Strootman ja Nainggolan ja okei, skipataan ja 2-2, mutta me voitetaan pilkuilla. Herkki, me voitetaan pilkuilla niinku. En mä koskaan voita pilkuilla. Pjanic siis ihan lopussa tasoitukseen ja sitten pilkuilla meitsiviä. Bufal missasi myöskin pilku Roomalta, että olipa tiukka matsi, mutta jatkoon mentiin kuitenkin. Hyvä juttu, hyvä juttu. Ja sitten nyt siitä tarjousta. Mä en todella usko, että tää onnistuu, mutta tsiikataan nyt kuitenkin. Eli Timo Horn löytyy täältä tosta noin. Okei, voiko sen sangota heti? Aitsi päättyy nyt se soppari siitä, että se voi sangota ilman. Ei kun niin, hetkon, se taitaa nyt tulla siitä vasta niin mun ymmärtääkseni. Kun sit päättyy soppari nyt vasta 5-6 kuukauden päästä, se tuli sitten vasta ensi kaudelle. Ja sitten ei ole taas mitään apua meille. Mä nyt sainaan sen silti. Juve saa multa viimeisen palveluksen, vaikka en olekaan täällä enää silloin. Eli mitä se olisi 4 vuoden soppari Hornet. Kuitenkin Veskaks ei mikään älyttömän vanhakaan sitten. Okei, kuulostaa mitä haluaa. No mennään nyt sitten sillä. Ihan sama mulle oikeastaan sinänsä. Ja noin, sitten palkkapyyntö. Mitäs vaikka 80 tonnia ja vaikka pari, saat muutaman millin bonuksen tosta noin. Kelpaako? Ei. No hyväksytään sitten ton ehdot, eli noin. Mä en voi tässä laittaa delegatekään sen takia, että toi on niinku ilmaisella. Mutta se tulee kuitenkin nyt sit vissiin vasta nyt kesällä, kun markkinat aukeaa uudestaan ja niinku sit kun sen soppari päättyy. Joo, eli me signattiin kyllä Horn, mutta siitä ei ole mitään apua meille. Niinku Juvelle siitä on apua myöhemmin, mutta sitten jopa mitään mulle. Okei, no mutta me tehtiin se kuitenkin Juvelle palvelus. Ja sitten vielä Inter, Robertsonista tarjousta, nää ei silti lähe, vaikka ei sillä oikein mulle käyttöön, mutta just äsken mä käytin kerran, että niinku turha myydä, kun en mä kuitenkaan käytä mihinkään rahaakaan, niin en mä sitten myykään myöskään, mutta sitten, ihan tammikuun loppu, Liiga 2 vasta Liiga 1, Interia vasta, onko vieras vai kotipeli, katsotaan, ja se on kotipeli, eli pakkovoitto. Tää voi nyt niinku ratkaista koko seriaa mestaruudet, ainakin olla niinku iso ratkaiseva tekijä, tärkein, tai yksi tärkeimmistä peleistä, yksittäistä peleistä. Interillä on Kruulia maali, sitten on Bartraa, Chihikia, Brozovic ja Bernadetti iskee aina. Se tekee joka 2 maalia, se on älytön äijä. Löytyy Interiltä Romero, Schöpfi ja aika automateriaali niilläkin. Chervi 3-0, ai että tää on meidän peli. Inter kaatuu ja maatuu. Hyvä äijä. Nyt on hyvä suorittamista. Ette voittanut kotona sitä, oliko se Bolonia vai mikä se olikaan. Mut sit Inter kaatuu iisisti ja Dele Alli 4-0. Ai että. Inter näki nyt kuka hallitsee Italiaa edelleen. Näin se homma toimii. Mitäs toi maalipörssi? Dolpari lähti tuossa Leicesteristä. Se oli siellä nykyään sitten ja Barsaan. Se on kaikkein isoin diili tässä tammikuussa. Mites sitten muut kaupat katsotaan? Elikkä Arsenal myy Jimenezin Milaniin ja sitten Arsenal ostaa Mustafin, vaikka se on oikeastikin Arsenalissa, niin se ostaa takaisin nyt niinku Mustafin Liverpoolista. Outoa, aika outo kauppa. Vuonna 2022 Arsenal ostaa takaisin Mustafin ison rahalla. Okei, en tiedä mitä tossakin on tapahtunut sitten, mutta selvä peli. Mennään tästä nyt nämä vikat tunnit vielä loppuun ennen kuin päätellään tämä video. Tosissaankin Real lainaa Hakimia, onko toi nyt sitten Twente toi joukkue taitaa olla. Eikö Twente pelannut aikoinaan Inter vasta tuossa Eurooppa-liiga karsinnassakin? Mä olin sitä tsiikaamassakin livenä. Silloin Twentellä pelasi toi Nasser Chad, eikö se Nasero etunimi Chadli kuitenkin? Te varmaan tiedätte sen kuitenkin valioliigassa. Kokenut konkari pelasi kisoissakin belgialainen totta kai kaveri, niin se oli silloin Twentessä. Ja se oli kyllä, sen kyllä erotti kentältä, että se oli selkeästikin niinku parempi kuin mitä muut, ja ihmekkäitä pelailee nykyään valiokasta. Okei, Atletico haluaa Werneriä, arvatkaa mitä, että te voitte niinku häipyä. Ei mitään jakoa Werneriä, vaikka se on vielä kunnossa, niin kun se tulee kuntoon, se on taas meidän ykköskärki, ja johdataan meitä Serie A sekä UCL-voittoon. No ainakin Serie A, jos ei sitten UCL tuliskaan. Meillä on kuitenkin nyt hyvä johto Serie A:ssa, että koitetaan pitää niinku siitä vaan kiinni. Mutta joo, tässä lähtee vika tunti, niin kun tätä transfer deadline day has ended, ja myöskin samalla tämä jakso päättyy tähän, että mentiin koko tammikolle, niin kuin mä puhuinkin tossa, kuka johtaa maalipörssiä, Bernadetti 12, niin mä ajattelin, että se on niinku paljon maalia, eli se on kyllä ollut huikeassa iskussa. Tämä video oli kuitenkin tässä, jos sä dikkasit kai myöskin tykkäsit, on myöskin mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä koko Hermoden soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkit on videon kuvauksessa tuolla alhaalla, se ois. Moro!